Juliuksella S. Sami Hämäläinen ja Autoliitto Härmäkärki. Kova ja ensimmäinen kaato ja siellä pyörii Kirsilä ja oliko se sitten tuo Konginkankaan tiimi, joka siinä oli päällä. Ja siihen jää myös sitten tuo Kauhajolta 4 Emeli Jimi Åkerström. 6 Anna puolestaan on niin paljon kuin Pettokiinaa. Nyt lähtee sitten sieltä Raju-Kaaro heittää tuonne kuljetuksen Miika Liimatainen, Jope Mattila. Autovaralla viimeistä L, Timo Koljonen ja kyllä pojat keuli ja nyt tulee sitten pahan näköinen ottuma. Oi. Hetkisen kuluttua taas mennään ja ratkotaan mestaruutta. Kotka irtoaa hyvin, mutta irtoaa hyvin myös Rajala Jonttu ja Jonttuko kääntää ensimmäisenä. Menee tuonne Kotka. Ei aivan riitä. Jonttu sieltä kuittaa kärkipaikan itselleen Kotka kakkoseksi. Ja jos tässä järjestyksessä tullaan maaliin, niin on sitten ilman muuta selviö, että mestaruus on menossa Kauhajoen suuntaan, mutta ei jaeta vielä mitään ennen kuin saadaan autot maaliin. Ja nyt sitten taas Vääksyläisillä olisi ollut hyvä paikka iskeä, mutta nyt on jotakin autossa pelua. 2 pistettä tulossa Hilameti-tiimin kanssa tasapisteisiin. Mutta veikkaisin, että tuossa kärjessä otetaan vielä kovaa. Sami Haukka on siellä maanrakennustiimin yrittäjänä ja Rajala Jonttu painaa edessä karkuun sen kun kerkiää. Santa lentää, kuinka Santa voi lentääkään. Tarkasti sieltä tulee Jonttu, nyt menee Jonttu vähän leveäksi, vaan hakeeko vaan sitten tuon tasaisen maajouraan tuolta. Todennäköisesti näin se ei ainakaan paljon nopeampaa ole, mutta eipä rikko autoakaan. Ja hetkisen kuluttua kun tullaan maaliin, niin voitte sitten jo alkaa tuuletella tuoreille Suomen mestareille, eli Rajalan team. Metallikonestustiim Hirsimäki, Jokamiesliigan mestari. Tämä tarkoittaa sitten myöskin tuolle kupin vastaan.